Moikka. Muistakaa pitää huolta teistä itsestänne ja teistä teidän lähimmäisistä, esim. Teidän mummuista ja papoista. Viekää niille ruokaa, soittakaa niille ynnä muuta tässä tilanteessa. Ja muistakaa myöskin noudattaa THL ja WHO:n ohjeita, miten toimia koronaviruksen aikana. Mutta nyt tämän viikon aiheeseen, eli miten selvitä taloudellisesti tämmöisessä kriisitilanteessa. Ensimmäisenä tee budjetti. Eli käy verkkopankista läpi kaikki sun pakolliset menot kuukauden ajalta. Mieluiten vähän pidemmältä ajalta, että sä näet oikeasti kuinka paljon se tulee vaihtelemaan ja laske niistä keskiarvo. Eli pakollisiin menoihin kuuluu seuraavat. Sun asuminen, eli vuokra tai lainanlyhennys ja vastike, vesimaksu, sähkömaksu, muut lämmityskustannukset. Paljonko sulla menee ruokaa rahaa kuukaudessa? Jos sä oot semmonen ihminen, joka käy joka päivä kaupassa ja siinä tulee ehkä jotain eräitä ostoksia, niin saattaa olla sulla vähän vaikea laskea siitä kuukauden menot tarkalleen, niin suosittelen semmoista, että käyt kerran viikossa kaupassa ja teet itsellesi ruokalistan. Tällä tavoin sä tulet säästämään todennäköisesti todella paljon rahaa, kun sä saat kerralla kaiken tarvittava. Vakuutukset. Elikkä ja kaikkien sun vakuutusmaksujen yhteenlaskettu summa 12 ja säästä kyseinen summa rahaa joka kuukausi tilille. Usein vakuutukset on eräisyydeltään 4, 3, 2 tai 1 erässä, eikä niitä saa menemään joka kuukausi. Niin tällä tavoin sua helpottaa huomattavasti se, kun tulee se eräpäivä sille vakuutusmaksulle, että sulla on jo valmiiksi säästettynä se raha. Kaikki laskut, eli puhelinlaskut, nettimaksut, YMS, ne lasket auki. Ja liikkuminen, esimerkiksi bensa tai bussikortti, niin lasket, että kuinka paljon sulla menee kuukaudessa rahaa siihen. Toisena, kilpailuta kaikki puhelin, sähkö, vakuutus ja muut sopimukset, mitä sulla on. Se raha, minkä sä säästät kuukaudessa, ei ole pakolti paljon, mutta todennäköisesti vuoden aikana siitä tulee ihan älyttömän iso summa. Kolmantena, kirjaudu sun verkkopalveluun ja perusta pari uutta tiliä. Sä et tarvii niille ollenkaan pankkikorttia ja kohta selviää miksi. Eli eka tili tulee tätä varten. Perusta itsellesi hätäkassa. Elikkä tää on semmonen tili, jossa sulla on vähintään 3 kuukauden pakolliset menot, eli ne menot, mitä me laskettiin ensimmäisessä kohdassa, niin säästettynä. Hätäkassaa sä käytät siinä tilanteessa, jos sut vaikka lomautetaan tai irtisanotaan töistä, ja sä et saa mitään tukea, tai sun elintaso tippuu siinä vaiheessa huomattavasti alaspäin. Tai vaikka siinä tilanteessa, jos sun auto menee rikki, ja se on pakko korjata saman tien, koska sun vaikka työnteko riippuu siitä. Tällainen kassa antaa sulle huomattavasti henkistä mielenrauhaa sen varalta, jos jotain äkillistä käy, koska sä tiedät, että sä et ole tuliperseen alla tämmöisessä tilanteessa. Minkä takia sun pitää tehdä tää pankkitilille? Niin sen takia, koska sä oot varmaan lukenut sun kotivakuutuksen ehdot ja siellä on aika tarkat määrät, kuinka paljon kotivakuutus korvaa käteistä rahaa, jos sun vaikka asunto palaa tai se ryöstetään. Pankeissa sulla on talletussuoja 100 000 € asti, eli ne on siellä oikeasti turvassa. Ja se talletussuoja tulee silloin käyttöön, jos se pankki joutuu maksukyvyttömäksi. Ja tietenkin viidentenä kohtana, budjetoikaa itselle myös jotain hupirahaa. Se voi olla esimerkiksi 10% niistä sun nettotuloista, jotta sä voit käyttää esimerkiksi Spotifyhin, Netflixiin tai vaikka voltittaa ruokaa sille. Tälle toiselle tilille, joka perustettiin, niin siirrä kaikki rahaa, mitä sulle jäi, niiden pakollisten menojen hätäkassan rakentamisen hupirahan jälkeen. Ja sitä hätäkassaa ei tarvii rakentaa 1 kuukaudessa, voit varata sille vähän enemmän aikaa myöskin tietenkin. Ja sitten muutama ekstra vinkki. Nyt kun ylimääräisiä aktiviteetteja ei mahdollisesti ole kovin paljon, koska aika monet paikat on kiinni, ravintolat on laitettu nytten kiinni, tai ne saa maksimissaan lähettää ruokaa asiakkaille, niin opettele joku uusi taito. Se voi olla esimerkiksi vaikka sijoittaminen. Lue kirjoja siitä aiheesta. Tämmöisiä voisi olla esimerkiksi sijoittamisen kohdalla sijoita kun guru tai näin sijoita pörssiosakkeisiin. Kuuntele podcasteja, kuten esimerkiksi Mimmit sijoittaa tai Nordnetin rahapodi. Tai vaikka seuraa mun kanavaa ja katso kaikki mun videot. Harrastukset. Jos ei tule ulkona liikkumiskieltoa, niin lähde vaikka lenkille.
on tutkittu, että liikunta vapauttaa endorfiineja, jolla on yhteys henkiseen hyvää oloa. Ja henkinen hyvä olo on tämmöisessä tilanteessa erityisen tärkeää. Ja viimeisenä muistakaa pitää toisistanne huolta. Ja auttakaa niitä läheisiä, joilla on mahdollisesti vaikeaa. Se hätäkassa voi olla esimerkiksi sitä varten, että sun mutsi, faija, sisko tai veli menettää työn ja se tarvii vähän ylimääräistä rahaa, niin sä voit sitä kautta auttaa niitä. Ja jos teidän taloutta ei ole ajettu ihan äärirajoille, niin näiden keinojen pitäisi olla suht helppoja toteuttaa myöskin tämmöisessä tilanteessa, koska me ei päästä tekemään juuri mitään. Ja jos sä saat sen hätäkassan kerättyä nytte, niin älä ihmeessä käytä sitä. Se on myös sun tulevaisuutta varten. Jes, moikka.